Oikein hyvää keskiviikko ilta yötä. Kello on 11:30. Mä niin innostunut siitä ensimmäisestä hauesta. Hei, mä sain jo toisenkin haue. Mä laitan teille kuvaa jossain vaiheessa. Täällä ollaan. Täällä kun istuu, niin kyllä täällä menee tota sandelsiinkin aika paljon. Santtua. On muuten hyvä laager ollut. Ei mikään huono. Mä tykkään oikeasti santusta. Otetaan suikka. Ai että, kyllä tää olut kuuluu tähän uisteluun. Tiedättekö te mitä? Kuparin värinen uisti. Ihan vitun paras. Mä sain viime vuonna Lahdessa tällä monta kuhaa. Ja on saanut kaikki mun hauet täällä kuparin värille. Ja tällä on tullut nytkin tänä iltana nämä kaksi. Kun tää rupeaa perkele, kun kot pimenee, niin pitää lopettaa, mutta kyllä mä jatkan vielä. Oikein hyvää yötä tulevaa kaikille ja nauttikaa kesää ja kärpäset 2024.